Muistatko ensimmäisen koulupäiväsi? Tunsit samanaikaisesti jännitystä ja intoa. Ja vaikket ehkä huomannut sitä, vanhempasi pidättelivät kyyneliään, kun päästit koulun pihassa heidän kädestään irti. Jo ensimmäisenä päivänä sait uusia ystäviä, joiden kanssa keksit joskus hurjiakin leikkejä. Joka päivä opit jotain uutta. Jopa silloin, kun koit koulun olevan helppoa. Tai silloin, kun asiat tuntuivat liiankin haastavilta. Vaikka viihdyit koulussa, et ehkä jaksanut joka hetki tuoda esiin parhaita puoliasi. Aikuisiän kynnyksellä aloit pohtia tulevaisuutesi suuntaa. Samalla jouduit ehkä tasapainottelemaan menestyspaineiden ja nuoruuden tunnemyrskyjen välillä. Onnistuimme yhdessä. Nyt kun oma lapsesi on aloittamassa pitkän koulutiensä, haluamme, että se on hänelle mahdollisimman hyvä kulkea. Toivomme, että hän voi aikuisena muistella lämmöllä niitä aikoja, jolloin hän löysi suuntansa elämässä. Joensuun normaalikoulu. Yliopiston koulu. 1000 tulevaisuutta.